Shimano Flat Pedals ja tyyppi PD GR500. Tarkoituksena olisi asentaa retkihybridiin uudet polkimet ja Shimano oli nyt se merkki, mihin päädyttiin kaupassa. Katsotaan mitä paketti pitää sisällä. Ohjeet, niitä me ei tarvita. Sitten paketti, prikkoja ja kuusiokoloavain. Ja sitten itse polkimet. Rasva on laitettu reippaalla kädellä. Eli ton näköiset polkimet olisi tarkoitus asentaa. Eli kyseessä siis ihan normaalit flättipolkimet, kaksipuoleiset, eli molemmat puolet on samanlaiset tietenkin. Ihan ok näköiset. Niin kuin kuvasta näkyy, niin molemmissa polkimissa on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 pinniä antamassa sitten kengälle pitoa. Pinnien korkeutta säädetään tietenkin näillä paketissa mukana tulleilla prikoilla. Laitetaan kiinni pyörä. No niin, tarkoituksena tänään siis asentaa Nissin hybridi uudet flättipolkimet. Hyvin helppo homma. Kuka tahansa pystyy tekemään. Eli käytännössä homman nimi on se, että irrotetaan vanhat polkimet ja laitetaan uudet tilalle. Vanhojen polkimien irrottamiseen tai uusien asentamiseen useimmiten ei tarvita kuin yksi työkalu, eli jonkinlainen lenkkiavain tai jakoavain. Mä teen tämän homman lenkkiavaimelle, eli se on 15 mm lenkkiavain. Eli lähdetään irrottamaan vanhaa poljinta. Aukeaa hyvin helposti. Yleensä. Noin. Sitten putsataan kierteitä pikkasen ennen kuin laitetaan uutta poljinta tilalle. Sitten voi olla kaikenlaista hiekkaa ja roskaa. Uusien polkimien kierteessä on valmiina rasvaa jo mukana, niin ei tarvitse tähänkään laittaa mitään uusia rasvoja. Yksi tärkeä asia on hyvä muistaa polkimia asennettaessa tai vanhoja poistettaessa, että polkimissa on erikätiset kierteet. Eli oikeanpuoleisessa polkimessa on normaali kierre, eli kierre kiristyy myötäpäivään ja näin päin, kun taas vasemman puolen polkimessa on vääränkätinen kierre, eli kierre kiristyy vastapäivään. Jonkin verran on nähnyt sellaisia pyöriä myynnissä, mistä on mennyt kierre jommasta kummasta polkimesta. Eli mahdollisesti yksi syy on ollut se, että polkimien asentaja ei ole tiennyt kumpaan suuntaan kierre aukeaa ja kumpaan suuntaan se menee kiinni. Eli nyt kun me on irrotettu tästä oikeanpuolimainen poljin, niin katsotaan kumpi näistä polkimista käy siihen tilalle. Eli yleensä polkimessa on jonkinlainen merkintä, että kumman puolen poljin se on. Eli näistä polkimista esimerkiksi löytyy se merkintä tosta. Tossa on R-kirjain eli right, oikeanpuolimmainen. Siinä näkyy R-kirjain. Tähän polkimeen olisi merkattu kumpaan suuntaan se kiristyy. Eli tässä on tämmönen nuoli ja lukee Zeiten, eli kiristyy tonne suuntaan. Jos polkimessa ei sitä lue, niin sen kyllä pystyy päättelemään kierteestäkin, että katsoo vaan kumpaan suuntaan kierre lähtee kiristymään. Sitten ei mitään muuta kuin asennellaan uusi poli. Eli otetaan se oikean puolen poljin oikealle puolelle ja laitetaan vaikka vähän käsin sitä kierrettä tuohon alkuun.
varmistetaan, että lähtee menemään oikealle kierteelle. Ja sitten vaan kiristellään kierrettä. Ja se on hyvä huomata, että tosiaan polinta ei laita liian kireelle. Eli tässä nyt näkyy merkintä 10 Nm, eli 10 Nm on se tiukkuus, kuinka tiukalle tämän polkimen saisi vetää kiinni. 10 Nm tarkoittaa sitä, että jos sulla olisi metrin varsi, millä sä väännät metrin avain, millä sä väännät kiinni tätä pulttia, eli tästä päähän olisi metri, ja sitä täältä kääntäisit, niin sä sait 1 kilon voimalla kääntää tota. Eli se ei hirveän iso voima ole 10 Nm. Nyt kun meillä on lyhyempi varsi, tää on noin 20 senttiä, niin silloin päässä laskien voiman pitäisi olla 5 kiloa, millä tätä saisi vääntää, eli 5 kilon voimalla. Eli metrin päästä kilo, niin silloin 10 sentin varrella se olisi 10 kiloa, ja se kun kaksinkertaistetaan 20 senttiä, niin se on 5 kiloa. Eli 5 kilon voimalla laitetaan tätä kiinni nyt tästä. Vaikea se on käsin arvioida, mutta laitetaan silleen sopivasti, ettei mene liian tiukalle, mutta ei liian löysällekään. Ja sitten sama homma toiselle puolelle. Eli nyt ollaan vasemmalla puolella pyörää. Ja niin kuin äsken mainittiin, vasemman puolen polkimessa on vääränkätinen kierre. Eli kierre aukeaa myötäpäivään, kun normaali kierre menee kiinni myötäpäivään. Eli jos me halutaan avata tää, meidän pitää kääntää tänne suuntaan avain, eli myötäpäivä. Noin. Siitä lähti vanha poli irti ja putsataan vähän tätä ylimääräisistä. Ja sitten vaan uutta polintatilaa. Muistetaan tosiaan taas tää. Meidän seti lähti jo väärään suuntaan. Eli menee tänne päin kiinni. Se on siinä. Eli polkimien vaihtoehtoja isompi homma. Ja nyt ei sitten mitään muuta kuin testailemaan uusia polkimia. Itse tykkään käyttää flättipolkimia kaupunkiajossa, myös maastopyörissä sekä retkipyörässä silloin, kun on tarkoitus tehdä vähän muutakin kuin ajaa pelkkää pyörää. Eli haluaa kävellä jonkinlaista vaelluspolkua, kallioa, käydä kaupassa jne. Normaali kengillä on ihan kiva kävellä tällaisissa tapauksissa. Flättipolihan on siitä kätevä, että siihen käy ihan kaikki kengät käytännössä. Et voit ajaa kumisaappailla tai voit ajaa vaikka puvun kengillä, jos haluat. Varsin monipuolinen poli.